No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mä treenaan 7 päivää kuten frisbee golf ammattilainen. Viime vuoden syksyyn saakka mä olin yli kaiken vihannut frisbee golfia. Totta kai kertaakaan kokeilematta. Tiedättekö jotenkin kaikki lajit, missä on sana golf? Mä en vaan osaa niitä. Minigolf? Aivan surkee. Oikea golf? En osaa yhtään. Golf virta? Pesti biis. Et sit kun mä kuulin, että on olemassa frisbee golf, niin mä olin, et kuka tommosta oikein haluu harrastaa? Ihan karsee laji. Jotain kevyttä urheilua Suomen luonnossa kavereitten kanssa. Hetkonen, toi kuulostaa ihan hyvältä. Siispä, viime syksynä mä päätin antaa frisbeegolfille yhden mahdollisuuden laittamalla viestiä Väinö Mäkelälle, joka on frisbeegolfaaja. Ja Väinöllä birdieputti. Matkaa on kuitenkin. Ei ihan kolmosringissä, mutta... Juu, herra isä. Siis Väinö Mäkelä. Me kuvattiin Väinön kanssa Friba-video, josta kävi ilmi, että joo, mä oon surkea tässäkin golfissa. Ei toiseen suunt, voi herrajen! Mut se oli kokemuksena kuitenkin tosi hauska. Niin hauskaa, että sen jälkeen mulla on kertynyt frisbeegolf-kierroksia ja kiekkoja parisen kymmentä. No, sitten päästään itse videoon. Tuossa pari viikkoa sitten mä laitoin Väinölle viestiä, että pystyisikö Väinö lähettämään mulle hänen treeniohjelmaansa. Ja hän sitten lähetti sen mulle ja jos ollaan rehellisiä, mä vähän yllätyin, että kuinka rankka se on. 2 treeniä joka päivä, eli 14 treeniä viikossa, plus puttireenausta siihen päälle. Nyt mun olisi tarkoitus treenaa tää viikko ja katsoa sen jälkeen, että paraneeko mun tulos vai huononeeko. Sekin on mahdollista. Ei kai siinä. Mä lähden mökille. Huomenna laitetaan haaste käyntiin. Ja treenipäivä 1 lähtee käyntiin 45 minuutin peruskunto lenkillä. Jotkut siellä voi miettiä, että minkä ihmeen takia frisbeegolfaajan pitää lenkkeillä. Niin kuin huomaatte, mulla alkaa syke nousemaan, niin jos frisbeegolf-kentällä joutuu heittämään silleen, että puuskuttaa, niin eihän se mene yhtään sinne, minne haluu. Kippa sua frisbeegolf! Tässä oikein lymyilet siellä. Kuuluu parhaaseen A1-luokitukseen. Ekan päivän kenttätreeni oli lähestymisheitot. Tarkoitus on siis saada kauempaa kiekkoa korin juurelle, josta on helppo putata sisään. Helppo putata sisään! Nämä lähestymisheitot on mun vahvuus. Mä saan piskattua aika tarkasti 50 metriä kiekkoa eteenpäin. Osu koriin! No näin läheltä mä osun. Arilais tähän väliin frisbeegolf-aiheinen vitsi. Muut heitti pitkään. Vladimir Putin. Se voi lähteä karkuun vitsin jälkeen. Oi! Par 0. Sama tulos kuin ennätys tällä radalla. Oho, tulee kiekkoa päähän. Puttausta tuli treenata 20-60 minuuttia päivässä, joten mä ostin oman korin möksälle. Kun lähestymisheitot oli mun vahvuus, niin puttaus on ehdottomasti mun suurin heikkous. Ensimmäinen frisbeegolf-päivä takana. Huhhuh, on tää kyllä ihan oikeeta urheilua. Aivan loppu ja 6 päivää vielä eessä. Päivän kenttätreeni meni kyllä tosi hyvin, mutta siinä treenattiinkin sitä asiaa, missä mä oon hyvä. Seuraavina päivinä tullaan treenaamaan asioita, missä mä oon taas huonompi. Et joo, hyvä työunet nyt ja huomenna aamulla jatkuu. Piu. Kakkospäivän lajitreeni on pitkien heittojen reenaaminen. Mä asetin tonne 50 metrin päähän GoProon ja nyt mä yritän osua siihen kiekolla. Pitkissä heitoissa tekniikka korostuu, jota mä en osaa yhtään. Hei, kaikki vitsi. Se on hyvä. Ohi! Hillemmalla me käytiin Airin kanssa vielä heittämässä kierros. Helppo. Tikku suoraan. Ei tarvi muuta kuin heittää näin. Eka puu. Anheiser ote. Kato, meneekö suoraan? No ei ihan. Ja vielä päivän päätteeksi mä vedin tunnin puttitreenin. Ja uskokaa tai jälkää, kehitystä alkoi syntyä. Naapurit varmaan vihaa mua, kun toista iltaa putkee, kettingit kilisee illalla. Sori. Kakkospäivän reenit takana päin tuli tosiaan vedettyä 2 treeniä. Treeniohjelmassa luki, että tänään olisi pitänyt vetää 60 minuutin kävelylenkki, mutta
kyllä tossa mun heittämisessä on niin paljon kehitettävää, että nyt pitää niinku fokusaa, että se paranee. Jos mä oikeesti haluan kehittyä viikossa. Sitten täällä on hyttysiä. No, mennään nukkumaan. Huomenna jatkuu, mutta Helsingissä. Tänään piti vetää puttitreeni, mutta täällä sataa pikkasen. Ja ennen kuin alatte siellä kommentoimaan, että Roni ei tekosyitä, niin mä en ala. Mä kyllä kokeilin, mutta mä totesin, että se ei ole vaan mun juttu. Se ei ole oikein mun juttu, mä meinaa edes. Onneksi päivän aamutreeni oli voimaharjoittelu, jonka pystyi tehdä myös sisällä. Saavu, sä oot pikkasen ees. Just se tänne. Tän päivän heittotreeninä on kapeiden väylien treeni. Ohjeena oli löytää kapea väylä, jossa on paljon puita, ja tää on varmaan aika hyvä. Puu! Siinä mä viskoin tunnin verran kiekkoja ja ravasin ees taas hakemassa niitä. Tää on hyvä reeni niin sanottua roundaamista varten, tai oikeastaan siitä pois pääsemistä varten. Roundaaminen meinaa sitä, kun sä heität, niin sä heität niinku näin. Ja kun sun käsi liikkuu tälleen, niin se voi lähteä ihan minne sattuu. Mut jos sä et roundaa, se kiekko tulee tasaisesti ja lähtee myös suoraan siihen suuntaan, mihin sun käsi osoittaa. Come on! Tulihan se sieltä. Päivän nelosen aamu lähtee drive-treenillä, eli pitkiä heittoja heitetään täällä futiskentällä. Havaitsin aika hauskan jutun, että täällä on hirveästi futiskenttiä ja täällä on 3 porukkaa paikalla ja kaikki on heittelemässä frisbeegolf-kiekkoja. Pitkissä heitoissa on tosi vaikea kehittyä, jos heittelee vaan radoilla. Tää treeni futiskentällä toimi todella hyvin, kun ei tarvinnut pelkää, että kiekot katoaa. Ihmiselle, joka ei ole perehtynyt frisbeegolfiin sen enempää, on varmaan vaikea ymmärtää, että mitä eroa on näillä kiekkoilla. Minkä takia pro-pelaajilla on mukana joku 40 kiekkoa? No sitä mä en ihan ymmärrä, nimittäin mä heitän 3 kiekolla. Tässä meillä on kuitenkin 2 kiekkoa, jotka näyttää suhteellisen samanlaiselta niin kuin olemukseltaan. Toisessa on mun naamani, se nyt on vähän erilainen. Mutta tää kiekko on vakaa kiekko, kun taas tää on alivakaa kiekko. Mitä se oikein meinaa? Se meinaa sitä, että kun tätä heittää, tää pysyy helpommin suorassa, kun taas tää kiekko, jos se menee vähänkin vinoon, se lähtee kaartamaan tosi helposti. Näin mä oon ainakin itse ymmärtänyt tämän asian. Voin olla täysin väärässä, kommentoi alle jos on. Niin ja sit tottakai on erikseen puttauskiekkoja, midrange-kiekkoja ja driver-kiekkoja, riippuen siitä, että kuinka pitkälle se kiekko lentää. Jodi katsojat, nyt päästään itse asiaan, nimittäin seuraavat 3 päivää mun reeniohjelmassa on rata. Treeniä. Mä oon saapunut tänne Tallinn Frisbeegolf-radalle, jos tullaan myös lopussa selvittämään, että paraneeko mun tulosta viikon jälkeen vai ei. Mun ennätys tällä radalla on plus 28, joka on aika harvinaisen huono tulos. Joten saa nähdä, että onko nämä heittotreenit auttanut yhtään. Toivottavasti. Tää seuraava rata on paha, niin kuin näette. Pitää heittää tosta portista. Jos ei siihen osu, niin tulee plus 1 heitto. Se osu. Hyvät naiset ja herrat, ollaan saavuttu koko frisbeegolfin historian vaikeimmalle radalle, ainakin mun mielestä. Tätä väylää pitkin pitää heittää kiekko tonne korille. Joko sä osut tohon väylää, tai sit sulla on paha mieli koko loppupäivä. Okei, tota puttia mä en olisi koskaan aikaisemmin osunut. Mutta myös epäonnistumisia riitti. Hyvin karvaita epäonnistumisia. Huhho! Joo, mitähän tähän nyt oikein voi sanoa? Jos ollaan rehellisiä, niin pikkasen turhauttaa. Mä oon tässä niinku 4 päivää heittänyt aamusta iltaan ja sit mä teen tommosia niinku mokia jatkuvasti. Mä sain 1.8. Ja mikä siinä on, kun mökillä puttaa jotain 5 metrin puttia, niin se menee ihan helposti. Mut sit kun sä tulet radalle, hirveellä vaivalla saat sen kiekon siihen 5 metrin päähän ja sitten huti. Tulen piikki. Joo, laitetaan tulen piikki. Seuraavien päivien aikana mä jätin kuvaamisen vähemmälle ja keskityin treenaamaan mahdollisimman paljon. Mun elämä pyöri niin paljon frisbeegolfin ympärillä, että mä aloin nähdä unia, missä mä oon heittelemässä kierroksia. Ja muutenkin se alkoi näkymään mun arkisessa elämässä.
Hei Roni, voisit sä tuoda mulle yhden lautasen sieltä, niin mä voisin laittaa tämän mun paninin siihen. Joo, toki. No niin katsojat, 7 päivää on kulunut ja täällä ollaan Talin radalla. Tänään otetaan selvää, että paraneeko se heittotulos vaiko eikö. Niin kuin huomaatte, täällä pikkasen tuulee. Toivottavasti se hirveästi vaikuta mun heittoihin. No niin, saman tien lähtee tekosyyt. No joo, ennen kuin mennään kierrokselle, mä käyn nopeasti läpi, että miten mä omasta mielestäni oon kehittynyt tämän viikon aikana. Pitkät heitot on semmonen, missä mä oon päässyt tosi paljon eteenpäin. Jotenkin aikaisemmin mulla ei ollut mitään hajua, että miten se teknisesti tehdään ja se näkyy myös niissä heitoissa. Mut nyt, monien tuntien treenaamisen jälkeen ja monen YouTube-tutoriaalin jälkeen, mulla on about 90% varmuus siitä, että mihin se kiekko menee. Okei, no en tiedä, 90, 70, 50. No sanotaan 25, joo. Sitten, asia missä mä olisin toivonut, että mä olisin päässyt eteenpäin, mutta en oo kehittynyt yhtään, on puttaaminen. Siis mä oon käyttänyt varmaan 10 tuntia tämän viikon aikana pelkästään puttaamisen treeniin. 8 kiekolla heitellyt vaan ja edelleen se on niinku 50-60, että meneekö se sisään vai ei. Oli sitten matkaa 5 metriä tai 0.5 metriä, niin se joko menee tai ei mene. Niin se varmaan kaikilla menee. Mut siis jotenkin mä en vaan niinku hiffaa, että miten se toimii. Mistä tietää, että on heittänyt aika paljon frisbeitä viime päivinä? Joutuu teippaa sormen, kun on tullut haava. Noniin, onks se hyvin? Kato toinen pro-juttu. Kellosta löytyy tulostaulu. Wow. Ei muuta kuin ensimmäinen heitto. Okei. Okay. Laitetaan uusi. Eka heiton saattaa uusiksi. Okei, no niin. Tuota ei laskettu. Okei, nyt pitäisi laittaa pieni oikealle kaartuminen. Noniin, päivä ensimmäinen putti. Tässä on jotain oksia kyllä eessä, että kumpi tähän olisi, putteri vai driveri? Sä oot mun caddy, niin sä kerrot. Se toinen. Jes, kiitos. No, silleen niinku, niin käteen kiinni. Se oli trickshot. Tekemistä. Olet vastuussa jokaisesta heitostasi. Keskity. Niin. Oi ihana se tuuli ottaa. No, jonnekin päästiin. Oho. Kiitos puut. Ei ihan kyllä putti etäisyys vielä. Jau! Sieltä! Mitä te hommat tähän edes? Kevi, saat euro, jos en osu puhu. Ei vaan mitään. Missä se korjo? Tuolla! Mä en pysty tähän. Kyllä sä pystyt siihen. Luota ittees. Kuvittele, että sä oot paras. Sä oot paras! Kumpi nyt se on? Ohoi! Ei ollut yhtään yllättyneisyyttä tossa mun äänen sävyssä. Joo, vähän näyttäis puita olevan eessä. Vitsi, kun pitää olla leveä haaraa sen. This is new perfect. Nyt on Kevin ihan mahoton. Ei oo. Ihan ei mahoton. Oo. Se menee. Tuuli ja kaikki. Ei oo mitään mahotonta. Nyt se menee. Kato vaikka.
Sano, että se on mahdoton. Voi voi! Voi voi! No niin, helppo. Sitten olisi vähän pitempi rata. Voi mennä joko vasenta tai oikeeta laitaa. No joo. Voi voi, nyt on vähän puita eessä. Taas vaihteeksi. Kat. Sitten aletaan päästä näille radoille, jossa löytyy näitä OB-alueita. Mitä ne oikein on? Ne on out of bounds-alueita. Jos sinne heittää, saa plus yhden heiton ja joutuu jatkamaan siitä, mistä se kiekko meni yli sinne OB-alueelle. Ja voin sanoa, että niille alueille ei kansi päätyä. Siellä on varisradalla. Onko? Se pilkkaa mua, ihan kuin mä en saa tonne saakka. Ei vitsi! Joo, kiekko löytyy täältä valkoisten keppien ulkopuolelta, joten plus yksi heitto, tästä jatketaan. Missä se on? Ah, tuolla. Sori, mä kuvasin ihan huonosti. Oi, ihanasti. Ooo! Oh. Come on, tiikeri! Sä pystyt siihen! Hyvä! Tän radan te tiedättekin, Frisbee Golfin historian vaikein rata. Katsopas tää kävi. No niin, nyt teet jotain tosi eeppistä. Mä luotan sun, sä pystyt siihen. Hyvä! Se voi olla ihan hyvä. Herra, onneksi se heittänyt hevosta. Joo, pieni munkki kävi osu puuhun ja laskeutui vielä väylälle. Come on, lentokone! Pilaat audio! Ja sinäkin siellä. Oikeesti kaiken näköisiä kulkuneuvoja pitää juttu. Edes kyllä mettää mennä silloin, kun mä oon kuvaamassa. Tää on taas aika hauska rata. Tässä on tämmönen pieni puun väli, mistä pitää heittää, jos on idiootti. Mä heitän tän tuolta kaiken sivusta hirveellä kaarella korille. Joo. Paras heitti tässä radassa koskaan. Etuysi takana, tulos plus 6. Ehdottomasti mun paras tulos koskaan tähän mennessä. Mutta toi takaysi, radat pitenee, OB-alueet kasvaa, todella helposti rokottaa pisteet tästä näin, että pitää nyt vaan koittaa keskittyä ja olla tekemättä mitään typerää. Noni, jatketaan. Sitten saa viskoon. Niluja kun lähtee! 30 metriä. Oi vitsi, jäi heitto tän metikön taakse vielä. Joko mä heitän tuolta vasemmalta kiertävän, tai sitten kaiket on yli. Kumpi? Mikä sun tulee ekana mieleen, kumman sä haluat tehdä? Yli. No niin, sit mennään sinne. Mä en tee koskaan sitä, niin tehdään se nyt. No niin. Nyt saa suuttuu. Ne. Ihan jäätävä pommi tuolta kaiken. Siinä taas nähtiin roninputit.com verkkokurssitulos nettiin. Sitten ei muuta kuin pikku suora. Ennen tuota koria on semmonen hiekka-alue, jos sinne päätyy, niin tulee plus 1, mutta sieltä saa jatkaa. Mulla ei elinä kuitenkaan sinne saakka, joten ei oo mitään hätää. Vai lentääkö? Ei. Se oli kaunista. Jep. Tästä mä osin.
Tää on yleensä mennyt ihan hyvin. Aivan loistava. Alkaa vähitellen vire löytyy. Joo. Tää on kyllä ottanut aika paljon. Se on selkeä. Tää voi kiertää joko tuolta vasemmalta tai oikealta. Toi on niinku pro väylä toi oikee. Ja toi on Roni väylä toi vasen. Aivan loistava. Ei ehkä niin loistava. No joo. Mä heitän ton puun oikealta ton puskan yli. Okei. Kori. No niin. Mene sinne korille vaan. Joo. No niin. Hei, kuuntele. Se on sama kuin sä heittäisit puhelimen sängylle tai roskat roskiin. Se menee aina. Voidaan katsoa sun työpöydän ympärille, että paikassa. No niin, sä pystyt tähän. Lähellä. No, vähän nössö oli. Kattokaa kuinka kapea OB-väylä. Niin helposti menee tonne kiekko. Sieltä se haetaan kohta. Eikä haeta. Ei haeta! Aina haetaan! Ei haeta, tällä kertaa ei haeta. Heitätte niin oikealle kuin on mahdollista. Yes. Joo, jos mä heitän tosi oikealle. Joo. Sit se ei mene oikealle, se menee vasemmalle. Salman McQueenissäkin se oli silleen se Doug Hudson, että käänny vasempaan, jos haluat oikeaan. Ja sit se toimi. If you're going hard enough left, you'll find yourself turning right. Joo. Mä en näe sitä. Tuolla se on. Nyt. Siellä se on. Mitä mä sanoin? Väylä 15. Tää on aina ollut mulle todella vaikee. Tässä pitää heittää tommonen oikealle kaartuva. Jos osaisi heittää kämmenellä, se onnistuisi. Kun ei osaa, niin... Eikä. Kiekko löytyy täältä OB-tolppien väärältä puolelta, eli jatketaan tästä. Jonkin verran puita, mutta suhteellisen lyhyt. Sun viiteen puu. Kevin. No? Arvo miten saa aina korjaalle heito. No? Mistä tahansa. Näytä. Tais muuten mennä. Tais mennä joo. Ui vitsi. Sit vaan menee korille ja tiputtaa se. Se vaikeampaa. Ei, minnehän se pyörii vielä. Kun on tennisuuto perään, niin kyllä lentää. Aivan mua! Tää on jännä tilanne. Tossa eessä on noita valkoisia keppejä. Ja tuolla kauempana on noita valkoisia keppejä. Mun pitää heittää ton alueen yli, tonne alueelle, missä toi kori on. Ja sen tulee miinusta. Tää on just niin tätä. Hirveellä vaivalla pääsin näin lähelle, mutta puttaus. Mä en vaan osaa sitä. Hyvät naiset ja herrat, ollaan viimeisellä väylällä. Täällä riittää ihan loputtomasti näitä valkoisia tikkuja. Eli rangaistuksia satelee helposti. Ei mene yli, mä tiedän. Minne se meni? Joo. Taisi nostaa vähän päähän ennen heittoa. Et joo, heitetään täysiä. Sitten ollaan täällä. Mä tiedän, mitä? Ei mene yli. Ei niin. Tää on just se paikka, mistä mä halusin heittää seuraavaksi. Pitkäksi, älä pomppaa, se pomppaa, sieruta! No eihän se ole lähellekään.
Jes katsojat, nyt on treeniviikko ala Väinö Mäkelä takana päin ja siis mä just otin mun puhelimen käteen ja katsoin, että miten frisbeegolfin SM-kisat päättyi ja Väinö voitti. Ja Suomen mestari vuosimallia 2021 avoimena Väinö Mäkelä. Yes, come on! Se on ihan uskomaton kaveri kyllä. Joten nyt pirautetaan Väinölle ja kerrotaan, että paljon mun tulos parani. Ja no, kysytään nyt siltä kanssa, että miten sillä meni ne SM-kisat. No morjesta Väinö! Morjesta! Kuuluuko, toiminko ilmeisesti? Mikä fiilis? Siis, no, mitenhän se sanois? Ei oikein vielä realisoitunut. Kyllä se hyvät kuitenkin tuntuu, vaikka sille ei ihan ei ole vielä saanut kiinni, mitä oikein on tapahtunut. Kerro nyt vähän siitä, että mä itse huomannut, kun on heitellyt tän viikon ihan hirveesti ja mulla iskee hirveet paineet. Miten sulla pysyy pää kasas niissä tilanteissa? Mä oon tavallaan itse pyrkinyt ajattelemaan siten, että sä oot itse siinä vaan tilanteessa ja sä yrität vaan tehdä parhaatani joka kerta. Että sä vaan mietit sitten korjaa, minkä kohtaa sä tähtää, miten se kiekko menee sinne. Lopputuloksella mitään väliä, sillä tulee ainakin mulle itselle kaikista parhaat suoritteet. No haluatko kuulla, että miten mulla meni tää viikko? No todellakin ihan mielenkiinnolla, kun tässä nyt odottelen tätä tulosta niin sanotusti. Mun tulos talin radalla ennen tätä viikkoa, paras tulos oli plus 28. Paljon sä oot heittänyt sen talin radan? Mä oon sen parhaimmillaan heittänyt 17 alle silloin ei ollut 17, 12 alle joo, 12 alle näin keväällä se. 12 alle, no joo. On mulla vielä siihen vielä matkaa tänkin viikon jälkeen, mut mä oon ihan järkyttynyt, että kuinka paljon mä oon mennyt eteenpäin, nimittäin mä heitin plus 14 nytte. Okei. Että mä sain karsittua viikossa 14 heittoa. Siis toi on oikeastaan aika sairasta, että 14 heittoa yhdessä viikossa. Toki tietenkin niin tossa kohtaa niitä heittoja on kaikista helpoin karsia pois totta kai, kun tavallaan alkaa pelaamaan vähän fiksummin ja alkaa tavallaan löytää, miten se oikeasti kiekko niin heitetään. Mutta siis 14 heittoa viikossa on tosi kunnioitettava suoritus oikeasti. Kiitos. On myös Suomen mestaruus, että ei nyt ihan voida tässä vertailla. No mitä nyt seuraavaksi? Suomen mestaruus plakkarissa ja eikö se Pro Tourinkin voittanut? Tässä kohtaa meikäläinen lähtee tuossa ensi viikolla itse asiassa Jenkkeihin. Ekaksi tietenkin Kroatian kautta, kun pitää olla Kroatiassa pari viikkoa sinne sitten vallottamaan. Sitten muutamat kilpailut siellä päässä. Ai että, oota innolla kyllä. Ja milloin tulee tubeen lisää sisältöä? Kyllä mä uskon, että ensi viikolla me varmaan saadaan ehkä uusi video julki, että katsotaan sitä sitten, että mitenkä saadaan. Siinä oli mun ja Väinön höpötykset. Jos sä oot kattonut tämän videon tähän saakka, niin kommentoi alas frisbeegolf emoji sun kommentin sekaan, niin mä tunnistan, että sä kuulut parhaaseen A-luokkaan. Mennään seuraavassa videossa, se on moi moi! Eiköhän siihen ole hyvä lopettaa.